oli syyllistynyt johonkin suureen rötökseen, kuin heidät sitten laitettiin. Niin vasta 1800 se ei sitten heti päässyt. Jotain kirjoitusta harjoittaa, jos laittaa saman johonkin yhteisiin ruokakaleihin syödään, vaan heillä on tuotu ruokamateriaalia. Intensiivinen.
ne, jotka tulevat tapaamaan tätä vankia, että mitä heille sitten tuotiin. Johonkin aikaa oli kokeiltu semmoista kiinnostalaisuutta ja kirjallisuuden. Minä aika luen siitä, että minulta kuinka kynnissä on. Vankiloiden tuotteita.